viimeiset laakerit kasattu, mutta tässä missä on pidempi akseli, niin tässä on sitten semmoinen ongelma, että tämän kiilapala on irti, siis se kuuluu tuossa ole. Sitten se varsinainen kiila, mikä täällä on, niin sitä ei kyllä nyt ole, että se on nyt varmaan siellä Pasin hallussa jossakin. Toivottavasti nyt se löytyy sitten. Tämähän on sitten se, mikä menee sinne, missä on siivapyörät. Olisikohan tämä nyt sitten se keskimmäinen terä, johon sitten syötetään moottorilta kiilahihnalla, ja sitten siitä on sitten toinen kiilahihna, mistä on sitten välitykset noille kahdelle muulle. Eli tämä on sitten tosi hankala purkaa, kun en ole itse purkanut, mutta näin olettaisin. Eli tuo kiilahan on pakko sitten löytyä. Eikä se tuossa kassissa kyllä ollut, kun katselin, että mutta tämä kuuluu tähän. Se on murtunut siitä. Se on paksumpi muutenkin se. Ja sitten se, että pysyykö tämä no, tämähän puristuu kyllä, kun tämähän tulee tänne. Niin sehän puristuu tuon pultilla puristetaan täältä, niin se jää niin kuin laakerin sisäkehän ja tämän pultin puristuksiin. Todennäköisesti se pysyy siinä, mutta kun eihän tässä terässäkään ole mitään lukitusta muuta kuin tuo pultti. Vaikka tuolla on joku syvennykset ja tässä on vastaavat, mutta ei siinä kyllä mitään. Luulisin, että siinä olisi niin kuin tapit, mutta kun ei ole. Pysy ihan pelkästään tuon pultin puristuksella. En muista, miten tuossa jontikassa oli. Se pari kertaa on vaihtanut. Joo. Tein tämän nyt loppuun ja sitten tuossa tuo yksi laakeri on mennyt sököksi ainakin sen takia, kun täällä oli jotain siimaa tai mitä liettää, niin kietoutunut tonne ja syönyt ton Stefan sisä reunan rikki. Niin on sitten vesi päässyt pikkuhiljaa sinne. Mutta kyllähän nuo kaikki laakerit oli vähän semmosia, että pinta on kulunut niistä. Mut joo. Noin, siinähän ne olisi. Mutta tämä kärsineimän näköinen, niin on sitten kysymysmerkki, että pysyykö tuo ropeli kiinni siinä, niin rupeaa pyöriä ja sitten se kiila, että on varmaankin purkupaikalla. Tässä on nyt tätä mä nyt en laittanut, koska siitä on mitään hyötyä tuolla. Husqvarna.
kyllähän tuo prässi oli taas ihan ehdoton tässä hommassa. Ja siinä on ne laakerit, mitkä mä vaihdoin. Niin. Kaksihan oli jopa siellä aloittanutkin vaihtaa. Mutta se on työlästä tuota ilman prässiä. Joo. Ja miksi tää on sitten tää yksi syöpynyt noin paljon? Noissa tossakin on vähän syöpymää, mutta eihän toi maali kauaa pysy tuossa. Onpahan kaupallisemman näköisin. Juu.